Tilasin helmikuun alusta yhdestä tanskalaisesta nettipuodista kun tulostimen mustepatruunoita. Ja sen ainut toimitusvaihtoehto oli PostNord. Ja minä valitsin lähimmän minua olevan noutopisteen. Ja siinä tilausvahvistuksessa oli se noutopiste lähin. Sitten tilausehdoissa oli semmoinen kohta, että paketti toimitetaan siihen tilausvahvistuksessa merkittyyn noutopisteeseen, mutta siinä tapauksessa, että se on täys, niin voi uudelleen ohjata jonnekin kauemmaksi. No sitten se Suomen Turkuun oli tullut, oliko se 9. vai 7. päivä helmikuuta. Ja sitten parin päivän päässä se oli Iisalmessa. Ja sitten tuli tekstiviesti, että paketti on noudettavissa Iisalmen K-Marketissa, Iisalmessa. No minä en suostunut siihen, että jos minä sen olisin vartavasten lähtenyt kotoa hakemaan, niin mulle olisi tullut noin 100 kilometrin matka siinä hakureissulla. Kun just minä sen noutopaikan valitsin sillä perusteella, että mulla on siinä kunnassa tai paikassa muitakin asioita toimitettavana sinä päivänä, jona voisin noutaa sen paketin. Ja sitten tuli tekstiviesti ja taas tulla sähköpostiin niin semmoinen viesti, että muistan noutaa pakettisi 6.3. mennessä. Mutta sitä ennen minä kyllä ennätin tehdä reklamaation sinne nettipuottiin, että jos minä en saa noudettua sitä pakettia sitä tilausvahvistuksessa mennytusta paikasta, niin minä perun sen tilauksen. Laittakaa sähköpostilla perumisohjeet. No siellä tuli vastaus, että he ovat pyytäneet tai käskeneet toimittamaan sen paketin siihen tilausvahvistuksessa ja rahtikirjassa mainittuun noutopaikkaan. No sitten se oli Iisalmessa parin päivän päässä ja sitten tuli se tekstiviesti, jonka äsken kerroin. No minä kävin sitä noutamassa, mutta siellä ei ollut minkäänlaista hajua siitä paketista. Ja sitten kun minä tulin kotiin ja minä aloin näitä tilausseurantaa katsoa tästä netistä ja kännykästä, niin se paketti oli seilannut Iisalmen ja Vantaan väliä. Ja ei ollut yhtään kertaa käynyt siinä, ainakaan ollut ohjattu sitä pakettia sinne noutopisteeseen. Tätä on kuukausi ollut tämmöistä, että se paketti soutaa Iisalmen ja Vantaan välillä. No minähän tein kaksikin reklamaatio tälle PostNordille. Ja toisessa tuli semmoinen vastaus, että tee korvausvaadet sille nettipuottiin, josta se on tilattu. Ja toiseen en ole saanut vastausta. Ja tänä päivänä tuli sitten semmoinen ilmoitus, että lähetys on palautumassa PostNord K-Market. Ja se Vantaalla on ollut 7.3. Nyt se on palautumassa. Niin en oikein ota selvää, että onko se palautumassa tähän PostNord K-Markettiin vai sieltä sinne tuonne Vantaalle. Mutta minä soitin tähän K-Markettiin ja siellä sanottiin, että semmoista pakettia meillä ei ole. Ja käskivät soittaa tuonne asiakaspalveluun.
tänne PostNordille. Ja viimeisin tieto on, että miten nyt on, että tässä kännykässä on semmonen kun aukeas palauta lähettäjälle. Mitä tuo tarkoittaa, että minunko se pitää palauttaa se paketti lähettäjälle, vaikka minä en ole kuuna päivänä sitä saanut noudattua. En painele tuota kohtaa. Saattaa olla niin, että sitten mulle vielä rapsahtaa PostNordilta lasku sitä palautuksesta, kun ainakin se tuossa niissä tilausehdoissa oli, että voi palauttaa, mutta se palautus olisi jotakin noin 13 €. Minä en rupea maksamaan semmosia. Niin. Pitäisikö minun soittaa sitten sinne asiakaspalveluun ja kysyä tuota asiasta. Löytä sen numeron, eli 06 0 0 9 6 6 1 ja 6. Ja tämä soitto ei ole mitenkään halpaa lystiä, niin se on euron per minuutti, mutta pitää kai sinne soittaa ja kysyä, että miten asia on. On. Ja vielä verkkomaksutkin tulee pialle. Ykkönen. Pers, miten ykkönen, kun missä saatana sitä painetta. Kysyisin tämmöisestä paketista kuin 0037 07 33 7 4 1 4 5 5 0 3 8 6 8 6. Missä se on palautumasta täältä K-Marketista vai Vantaalta? Minä soitin aamulla tuohon K-Markettiin ja siellä ei ollut semmoista lähetystä. Joo.
Joo. Joo. Niin kun se on kuukauden kohdalla tuon Iisalmen ja Vantaan väliä liikkunut, niin on aina tullut ilmoitus, että se arvioitu toimituspäivä on se ja se päivä. Ja kun se on mennyt umpeen, niin sen taas parin päivän päästä on tullut, että arvioitu päivä se ja se. Mutta sekin sitten on mennyt umpeen ja tämmöistä on kuukauden jo kestänyt. Niin. Kun se Suomen Turussa on ollut 9.2. jo se paketti, niin no se noutopiste ei ollut täynnä, kun mulle tullut tekstiviesti, että muista hakea 6.3. mennessä se paketti sieltä. Ja minä kävin kysymässä, niin siellä ei ollut mitään hajua sitä paketista. Ja hyllystä kahtelivat, niin ei ollut sitä pakettia, mutta kyllä siinä tilloa olisi ollut. Joo, minä otan. Joo. Joo, minä otan yhteyttä siihen kauppaan. Joo. Joo. Kyllä. Niin on. Ja sitten. Niin. Ei voi muuta kuin. Onko täynnä se pallautuspiste? Voi pyhät pyrsykät. No pitää tehdä reklamaatio siihen verkkokauppaan ja pyytää että pallauttavat ne rahat toimituskuluineen ja tämän puheluhinnan, kun sehän kesti 10 minuuttia, että 10 saavat kyllä sitä hyvittyä tuosta pallautusmaksusta.